Oikein lämpimästi tervetuloa tänne Cinsinon liiketoiminta online-esittelyyn. Ja kello on 18, niin lähdetään liikkeelle. Ja mun nimihän tosiaan on Noora Niemi, ja itsestäni voisin vähän sen verran kertoa, että on ihan tämmöinen perheellinen, hyvinvoinnista erittäin paljon innostunut ja kiinnostunut. Ja ennen kaikkea mä oon ihminen, joka halusi lähteä muuttaa oman elämänsä suuntaan. Ja itse tuun ihan tällaista tavallisesta 8-4 arjesta. Ja noin 3 vuotta sitten mulla oikeastaan heräsi tämmöinen vahva tunne tai fiilis, että tässä elämässä ei voi kyllä olla kaikki näin. Ja mä rupesin ajattelemaan, että mä haluan voida paremmin, mutta mä haluan myös rakentaa jotain sellaista, mikä on ihan mun ikiomaa, mutta tois myös mulle enemmän vapautta ja valinnanvaraa arjessa. Ja tässä mä nyt sitten olen. Suunta mulla on hyvinkin selkeä. Mä haluan vapaampaa elämää ja tänään mä tuun kertomaan teille, että mikä oikeastaan on Cincino ja miten unelmat liittyy tähän meidän liiketoimintaan. Joten tänään kun sä oot täällä, niin oo kuulolla vähän sellaisella korvalla, että voisiko täältä löytyä jotain, mikä voisi muuttaa sun elämää. Ja mä haluan alkaa puhumaan vähän unelmista, koska mä koen, että mun ajatus unelmista on ehkä jopa vähän erilainen, mitä useimmiten kuuluu tai kuulee tuolla muualla maailmalla. Ja mä en oikeastaan usko sellaiseen pelkkään suoranaisen hypeen tai haahuiluun tai siihen, että vaan unelmoitaisiin ja kaikki vaan tapahtuu siihen ympärille. Ja mulle unelmat on hyvinkin paljon enemmän. Ja tänään mä tuun kertomaan siitä teille ja miten se vaikuttaa erityisesti tähän yritystoimintaan ja liiketoimintaan. Mutta laitetaan täältä vähän jakoa päälle, niin pääsette näkemään enemmän. Näin. Mutta tosiaan ensinnäkin unelmahan on toive. Ja toivehan on ajatus siitä, että joku asia voisi olla paremmin. Ja tällä hetkellähän me ollaan maailmassa keskellä 2 suurta haastetta. Ja haasteena on henkilökohtainen talous sekä terveys ja hyvinvointi. Ja tällä hetkellähän me halutaan voida lähtökohtaisesti paremmin, mutta sekä myöskin me halutaan, että meidän talous voisi paremmin. Lisäksi toiveajatteluun kuuluu tämmöinen toiveympyrä. Ja täältähän löytyy nämä meidän isoimmat asiat, mitä me toivotaan ja unelmoidaan meidän elämästä. Ja ehkä tällainen yleisin, mitä mä itse olen kuullut, niin on tämmöinen taloudellinen vapaus. Eli me toivotaan, että me oltaisiin taloudellisesti vapaita, oltaisiin vauraampia. Me ehkä halutaan uutta taloa, me halutaan jäädä mahdollisesti aikaisemmin eläkkeelle. Me halutaan olla pitempään meidän lasten kanssa kotona. Me ehkä halutaan tehdä hyvän tekeväisyyttä ja lähteä vähän seikkailemaan ympäri maailmaa. Ja useimmiten haasteenahan meillä sitten tulee tämä tuloympyrä. Tuloympyrä on semmoinen, mikä koostuu tietysti meidän tuloista. Ja valitettavan usein tilanne on se, että niin kuin tässäkin kuvassa näkyy, niin tuloympyrä on huomattavasti pienempi tuohon meidän toiveympyrään verrattuna. Ja mitä se tarkoittaa käytännössä? Niin sitä, että ne meidän toiveet ja unelmat, mistä me haaveillaan, niin me joudutaan alkaa vetää viivaa niiden yli. Eli esimerkiksi tulot ei riitä, niin ei meillä olekaan mahdollista hankkia uutta autoa. No, mä en pystykään jäämään eläkkeelle nyt vielä 40-vuotiaana. Tai mulla ei olekaan mahdollisuutta kiertää ja seikkailla ympäri maailmaa, niin kuin mä alun perin ajattelin. Eli tuloympyrän tehtävä on mahdollistaa meidän toiveita. Ja nythän se kysymys kuuluukin, että miten me voidaan tätä tuloympyrää kasvattaa? Miten me voidaan muuttaa sitä tilannetta? Ja itse tuolta työelämästä, niin toki ensimmäinen asia, mikä tulee mieleen, on se, että vuosittain mä käyn palkkakeskustelun työnantajan kanssa ja haen palkankorotusta. Tai sitten toinen vaihtoehto on se, että ehkä mä lähdenkin hakemaan jotain toista työpaikkaa, missä on parempi palkka. Mutta voiko se vaihtoehto olla myös jonkinlainen uudenlainen mahdollisuus? Ja siitähän me kuullaan tänään vielä vähän lisää. No, sitten unelmiin ja unelmointiin liittyy myös uskomukset.
koska mehän uskotaan siihen, että elämä voi myös näyttää erilaiselta verrattuna siihen, mitä se on nyt. Ja Danske Bank on teettänyt tällaisen tutkimuksen. Ja tämän perusteella me uskotaan, että todennäköisemmin me tullaan vaurastumaan ja kasvattamaan tätä meidän tuloympyrää lottovoitolla. Tämä on niin kuin aivan enemmistö tässä tutkimuksessa. Ja toinen, me ajatellaan, että tiukka kulukuuria aletaan säästämään, niin me saadaan tuloympyrää kasvatettua. Ja kolmantena todennäköisimpänä vaihtoehto on se, että me tullaan saamaan perintö ja sitä kautta me tullaan vaurastumaan. Ja se, mihin Zinzino puolestaan kannustaa, niin löytyy valitettavan häntäpäästä, mutta me kannustetaan yrittäjyyteen. Ja tästä jatketaan sitten eteenpäin. Mutta jossain kohtaa kuitenkin unelmasta tulee myös visio. Ja visiohan tarkoittaa tämmöistä fiilistä tai tunnetta, jotain sellaista, mihin me halutaan mennä. Eli se on ennen kaikkea suunta. Ja mä otin teille nyt tämmöisen kuvan tähän näkyviin, koska mä haluan, että me hieman visioidaan. Tässä näkyy lyhykäisyydessään elinkaarta, eli siellä on syntymästä kuolemaan laitettu aikajana. Ja tuolla 0–18 vuoteen, eli puhutaan, että ollaan lapsia ja nuoria, niin me kaikki tiedetään, että silloinhan me eletään täysillä. Ja me eletään vailla vähän niin kuin tämmöistä huolenhäivää. Me luodaan olettamuksia, me visioidaan, me unelmoidaan, me haaveillaan ja ennen kaikkea me eletään aika lailla täyttä elämää silloin, kun me ollaan lapsia ja nuoria. 18 ikävuoden kynnyksellä me astutaan työelämään ja käytännössä koko tämä aika, itsekin on siellä ollut ja paljon jutellut tuttavia kavereiden kanssa ja muuta, mutta käytännössä koko tämä meidän työikä me unelmoidaan siitä, että me päästäisiin eläkkeelle. Me mietitään sitä, että sit kun me ollaan siellä. Ja oikeastaan kun me päästään sinne eläkkeelle, niin mä oon tänään käynyt varmistamassa mun eläkeiän, ja se on 67 vuotta ja 10 kuukautta, eli noin 68 vuoden iässä mä oon pääsemässä eläkkeelle. Ja tässä on vielä tovi matkaa sinne. Mutta miten käy, kun me ollaan siellä eläkkeellä? Pohditaanko me sitten kuitenkin jossain kohtaan, että oltaispa me ehkä eletty enemmän, oltaispa me ehkä menty enemmän, tai oltaispa me tehty asioita aiemmin. Joten tästä me voidaan tehdä tämmöisenä johtopäätöksenä se, että pelkkä unelma ei valitettavasti riitä mihinkään, vaan meidän tarvii myös tehdä jotain konkreettisia asioita tässä rinnalla. Ja tästä me päästäänkin sitten suoraan tutustumaan Zinzinoon. Zinzino on yritys, joka on testipohjaisen ravitsemuksen edelläkävijä, ja Zinzino on tosiaan skandinaavinen yritys. Meidän tavoitteena on olla maailman suurin toimija ennakoivan terveyden osalta. Tämän yrityksen on perustanut 2005 vuonna Örjan ja Hilde Seele. Tämä yritys on pörssilistattu, eli tämä on erittäinkin avoin kaikille ja kaikki pääsee lukemaan tärkeimmät tiedot ihan koska vaan haluaa. Tällä yrityksellä on erittäin vahva taloudellinen pohja sekä myöskin kaksinumeroinen myynnin kasvu ollut jo useamman vuoden. Tuotteita toimitetaan verkkokaupan kautta yli 100 eri maahan ja tälle yritykselle on erittäin tärkeää saada palautetta meidän asiakkailta. Ja tästä voikin saada luotettavaa tietoa Trustpilotin kautta, josta 63% meidän asiakkaista on antanut ton 5 tähteä. Ja tämä ainakin kertoo mulle itselleni sen, että tuotteet on todella toimivia ja ihmiset on oikeasti niihin tyytyväisiä. Ja kun me puhutaan yrityksen kasvusta, niin yrityshän on kasvanut koko sen olemassaolon ajan, eli yli 20 vuotta. Vuonna 2024 tuo liikevaihto tai myynti on ollut noin 200 miljoonaa. Ja viime vuonna, eli 2025 vuonna, myynti on tullut noin 300 miljoonaa. Eli voisi sanoa, että me ollaan aika tämmöisen niin kuin vahvan kasvun kynnyksellä. Ja prosentteinahan tätä kasvua on ollut ihan huikeat 51%. Eli me ollaan todella mielenkiintoisen yrityksen kanssa tekemisissä tällä hetkellä. Ja tämä terveys ja testipohjaisuus, niin kyseessähän on siis jo globaali megatrendi. Ihmiset on alkamassa siirtymään tällaiseen
tietopohjaiseen asiaan. Ihmiset ei halua enää arvata asioita. Eli monet haluaa tietää, kun he käyttää lisäravinteita, että miten ne toimii, miten ne vaikuttaa muhun. Ja meillä yrityksessä puhutaan paljon omega-3-ravintolisista, joten 500 miljoonaa ihmistä maailmassa käyttää jo nyt näitä omega-3-lisäravinteita. Yli miljardi ihmistä käyttää erilaisia vitamiinillisiä ja eurooppalaisista se osuus on jo 70%. Eli puhutaan aika isosta osasta väestöä. Ja testipohjaisuuden osalta niin 97% ei saavuta tavoitearvoja tämän meidän ensimmäisen testin myötä. Ja Zinzinon tavoite on tällä hetkellä testata miljardi ihmistä vuoteen 2050 mennessä. Ja tässä me nähdään nyt nämä meidän testit. Eli Zinzinolla on 4 kotona tehtävää kuivaveritestiä. Ja täältä löytyy Balance-test, joka siis mittaa omega-3 ja 6 rasvahappojen tasapainoa. Meiltä löytyy D-vitamiinitesti, eli sä voit sekata sun D-vitamiiniarvot ja sitä kautta määrittää, minkä verran D-vitamiinia on tarvetta käyttää. Lisäksi löytyy pitkän verensokerin testi ja uusimpana tulokkaana meillä on maailman ensimmäinen suoliston terveyttä testaava testi. Ja tosiaan kyseessä on siis kotona tehtävä kuivaveritesti. Ja tässä kuvassakin näkyy, eli tuommoisella lansetilla tehdään se testi ja tämä lähetetään sitten postitse meidän yhteistyölaboratoriokumppanille. Eli kyseessä on tämmöinen yksityinen Vitas-laboratorio, joka sijaitsee tuolla Norjassa. Ja mikäli haluatte lukea lisätietoja tästä, niin käykää ihmeessä tuolla vitas.no-sivustolla tutustumassa. Ja tosiaan kävin tänään myös itse asiassa varmistaa, niin tällä hetkellä on tehty 1,7 miljoonaa testiä kautta maailman. Ja testitulokset paljastaa, että koko maailma on aika pitkälti epätasapainossa tämän asian suhteen. Ja Suomessa testejä on tehty tällä hetkellä vajaa 66 000. Ja tämän tuotteen avullahan on mahdollista, ja tämän testin avulla on myöskin mahdollista saada terveyshyötyjä ihan kaikkiin elämänvaiheisiin, vauvasta vaariin. Tämä sopii ihan kaikille, ja etenkin tämmöinen niin kuin ennakoiva terveys ja testaaminen, niin se kiinnostaa nykyään ihmisiä. Se on tärkeää. Me halutaan pitää huolta meistä itsestämme ja meidän läheisistämme. Joten kyseessä ei ole ihan mikään pikkujuttu. No meillä on myös vastaus tähän. Eli kun me ei päästä tiettyyn viitearvoon, niin me halutaan myös vastata siihen ja tuoda tukea tähän asiaan. Ja meidän vastaus on Balance Oil. Ja tämä nyt ei ole ihan mikä tahansa kalaöljy, vaan tämä on itse asiassa aika paljon enemmän. Ja meidän tuotteessa kyse on tällaisista polyfenoleista. Ja tämä meidän tuote sisältää 60% tällaista korkealuokkaista kalaöljyä, ja 40% on sitten varhaisen sadon oliiveista tuotettua oliiviöljyä, joka sisältää runsaasti polyfenolia ja pitää huolta, että tämä meidän kalaöljy säilyy erittäin hyvänä. Ja 95% meidän asiakkaista saavuttaa tasapainon. Eli tässä näkyy mun henkilökohtaiset testitulokset. Mun ensimmäinen testi näytti 9,7:1, ja sitten kun tein 120 päivän jälkeen, niin tulos oli 3,7:1. Eli tuote ainakin omalla kohdalla selkeästi toimii. Ja tässä näkyy nyt sitten oikeastaan koko meidän tuoteperhe. Eli ylimmäisenä me nähdään noin meidän eri testit tuolla. Lisäksi näistä Balance Oileista löytyy erilaisia vaihtoehtoja. Siellä on eri makuisia, löytyy vegaaninen, löytyy veteen sekoitettava, löytyy premium-luokkainen öljy, missä sitten on hieman enemmän. Ja lisäksi löytyy myöskin tämmöinen kapselivaihtoehto, eli jos ei pidä tuosta öljystä, niin sitten voi ottaa myöskin kapselivaihtoehdon mukaan. Meiltä löytyy myös liuta muitakin tuotteita, löytyy muun muassa lapsille tämmöinen oma vitamiinilisä, ja sitten meiltä löytyy aivan huippu kuitutuote, eli jos kaipaat suolistoon apua ja lisää kuitua, niin meiltä löytyy ihan huipputuote siihen sekä myöskin mahtava kollageenituote. Mutta mä en lähde näitä tuotteita käymään tän enempää läpi,
niin jatketaan tästä sitten eteenpäin. Ja miksi tämä suoramyynti nyt sitten on ihan täysin ylivoimainen jakelukanava? Niin sehän johtuu tämmöisestä luottamusprosentista, eli se mihin me luotetaan. Ja eniten me luotetaan, ja tutkimuksissakin on osoitettu se, että ihmiset ja me luotetaan henkilökohtaisiin suosituksiin. Eli käytännössä se, että jos joku tuttava sanoo sulle, että tämä tuote on muuten tosi hyvä, niin kyllä sä ennemmin sen ostat kuin vain jonkun tietyn mainoksen perusteella. Ja lisäksi on myös tärkeää muistaa se, että suoramyyntiala perustuu myös lakiin. Eli me ei pelkästään olla tämmöinen rekrytointiin keskittyvä yritys, vaan asiakaskeskeisyys on erittäinkin tärkeää. Ja EU:ssa muun muassa pitää vähintään suoramyyntiyhtiöiden myynnistä tulla 50% asiakkailta, ja Zinzino osalta 90% tuloista tulee asiakkaista. Eli meidän liiketoiminnalla on erittäin vahva pohja. Ja meidän yritystoiminnassahan puhutaan skaalautuvasta yritystoiminnasta. Eli monesti kun lähdetään perustamaan ihan tavanomaista yritystä, siihen ensinnäkin sijoitetaan tietty summa rahaa, ja sitten sä lähdet tekemään omalla panoksella, eli itsenäisesti työskentelyä. Ja tässä me nähdään tämmöinen niin kuin kasvu, että sun on mahdollista saada kyllä kasvua siellä oman työpanoksenkin avulla, mutta se, mikä tässä meidän liiketoiminnassa on mielenkiintoista, on se, että tämä on skaalautuva. Ja nyt jos me lähdetään tekemään tätä tiiminä, niin se tarkoittaa sitä, että koko tiimin panos kasvattaa sitä omaa liiketoimintaa, jolloin siitä tulee skaalautuva ja silloin on mahdollista päästä hieman erinäköisiin tuloksiin verrattuna siihen, jos lähtisi itsekseen tekemään. No miten tämän kaiken voi sitten aloittaa meidän kanssa? Niin on se, että me ensimmäisenä valitaan tällainen partner kit. Ja ehdottomasti meidän suosituin on tämä Ultimate Partner Kit, mikä näkyy tässä oikealla. Ja tämähän on lähinnä se, että sä pääset itse kokeilemaan tuotteita, mutta myöskin se, että sä saat sun liiketoiminnan heti alusta lähtien vauhtiin. Tämän Ultimate Partner Kitin avulla sä pääset kosketuksiin lähes kaikkiin meidän tuotteisiin, jonka avulla sä pystyt lähteä kertomaan suosituksia sitten eteenpäin. Sä saat myös mukana 10 eri testiä, ja niiden avulla me itse asiassa saadaan se liiketoiminta lähtemään hyvinkin tehokkaasti liikkeelle. Ja ostamalla tämän Ultimate Partner Kitin, niin tämän jälleenmyyntiarvo olisi noin 3 500 €, joten sä myös säästät aikamoisen summan hankkimalla tämän itsellesi aloituksen yhteydessä. Ja maksujen vaihtoehtona voi käyttää myöskin sitten Klarnaa, jos näin haluaa. Ja se, mikä tässä nyt lähtee tekemään mielenkiintoisen, on se, että kun me valitaan tämä Partner Kit, niin meillä on mahdollisuus saada täyshyvitys tästä takaisin vuoden kuluessa. Ja lähdetään katsomaan, miten se on mahdollista. Eli ensinnäkin meillä on mahdollista lähteä hankkimaan asiakkaita tässä toiminnan aloitusvaiheessa tai missä vaiheessa hyvänsä. Ja homma menee niin, että ensimmäisen 24 asiakkaan osalta niin me nähdään, että myyntiproviisio on 10%, ja kun tämän saavuttaa, niin saa myös tällaisen 100 € Fast Start-tulon sekä tämmöisen Zinzino for Free -asian, mikä sisältää siis niin kuin asiakkaiden uudet tilaukset ja muut vastaavat. Sitten kun me saavutetaan 25 asiakastilausta, me saavutetaan A-tiimi, ja tämä on kaikista tavoitelluin asiakashankinnan osa. Ja tämän avulla myyntiproviisio nousee sekä me saadaan tietynlainen kuukausibonus tähän päälle. Seuraava, kun saavutetaan 50 asiakastilausta, niin tullaan Pro-tiimiin, ja tässä meillä on jo 200 € kuukausibonus. Sitten on Top Team, jossa on 100 asiakastilausta. Tässä kohtaa myyntiproviisio nousee 30%, ja me ollaan oikeutettu 400 € kuukausibonukseen. Ja lisäksi tuossa Top-tiimin kohdalla me saadaan tämmöinen one-time bonus, mikä on 10 000 €, ja se on todella upea lisä. Ja sitten meillä on vielä tämä vaihtoehto Top Team 200, jolloin sulla on 200 asiakastilausta, jonka jälkeen myyntiproviisio on edelleen sen 30, mutta sen lisäksi saat 1 000 € kuukausibonusta. Ja
tämä avulla myöskin pätevöityy yhdelle meidän vuosittaisista matkoista. Mutta tässä alhaalla myöskin näkyy niin kuin keskimääräinen vuositulo, että mitä sitten asiakashankinnalla on mahdollista saada aikaiseksi. Eli tämä on aika kiva lisätulo, jos haluaa esimerkiksi vaikka töiden ohella lähteä tekemään muutamaa 100 euroa kuukaudessa, niin asiakashankinnalla se on erittäinkin mahdollista. Mutta sitten, jos me halutaan saada tästä vähän enemmän, niin me halutaan kasvattaa sitä liiketoimintaa vähän isommaksi, niin yritys tarjoaa meille tämmöisen 120 päivän Fast Start-suunnitelman. Ja tässä on 4 steppiä. Ja ensimmäisen stepin aikana on tarkoitus saavuttaa 4 asiakasta. Ja saavutetaan silloin tämmöinen Q-tiimi, eli ensimmäisen 30 päivän aikana. Tämän jälkeen saat oikeutettu tämmöiseen ilmaiseen auto-order-tilaukseen, eli käytännössä sinun henkilökohtainen öljy on sinulle maksuton. Seuraavassa vaiheessa, eli 60 päivän sisällä, kun me ollaan tehty ensin ne 4 asiakastilausta ja löydetty itsellemme kaverit, kenen kanssa me lähdetään tekemään tätä liiketoimintaa. Eli me rekisteröidään sinne A- ja B-partnerit. Tämän jälkeen me saadaan tästä plus 400 euroa, kun he lähtee mukaan. Ja tämän jälkeen me edetään seuraavaan vaiheeseen, eli me autetaan näitä meidän 2 etsimään itselleen 2 partneria aloittamaan, jolloin me saadaan lisäbonus myös siitä. Ja tämän jälkeen meillä on vielä sitten se 30 päivää aikaa, jolloin me kasvatetaan sitä omaa asiakasmääräämme niin, että meillä on yhteensä 10 asiakasta. Niin meillä on mahdollisuus tienata siitäkin vielä lisäbonus. Eli yhteensä Fast Startin aikana, eli 120 päivän aikana, kun me tehdään kaikki nämä asiat näille annetussa aikamääreessä, niin meillä on mahdollista itse asiassa saada ekstraa 2500 euroa, plus sitten se kaikki muu myynti, mitä me ollaan tehty siinä samalla. Ja tämä on mun mielestä niin kuin erittäin kannustava ja siis ihan mahtava aloitus ja startti, ihan kuka tahansa lähtee tätä tekemäänkään. Ja jos me halutaan lähteä tästä vielä eteenpäin, niin meillä on mahdollista edetä näitä portaita. Eli kun me ollaan executive-tasolla, eli meillä on 4 pienemmän tason tekijää siellä, niin me voidaan tienata 900 euroa kuukaudessa. Diamond on vähän niin kuin meidän tavoitelluin taso. Se tarkoittaa sitä, että meiltä löytyy 4 tällaista executive-tason tekijää tiimistä. Ja tällöin me tienataan noin 4000 euroa kuukaudessa, ja tämä on se, missä kohtaa useimmat lähtee tekemään tästä vähän isompaa ja siirtyy mahdollisesti päivätyöstä sitten tähän. Sitten meiltä löytyy myös toki tämmöisiä korkeampia tasoja, mikäli sinne sitten havittelee. Tässä itse asiassa näkyy oikealla toinen meidän perustajista Örjan Seele. Ja tässä näkyy myöskin nämä meidän liiketoiminta, eli niin sanotut uraportaat. Ja tämä on nyt se hetki, milloin voisi vaikka niinku katsoa, että mikä paikka siellä itseä eniten kiinnostaa, mihin kohtaa portaissa itse haluaa lähteä kapuamaan ja mikä olisi se semmoinen rahasumma kuukaudessa, mikä oikeasti jo muuttaisi sitä omaa elämää. Ja mikä ehkä muuttaisi myöskin sitä omaa rahaympyrää niin sen verran, että pystyisi lähteä toteuttamaan niitä omia toiveympyrän asioita. Ja ennen kaikkea ajatushan on aina kaikki kaikessa. Yritys on ollut kasvussa tosiaan yli 20 vuotta. Ja tällä hetkellä me eletään nyt vuotta 2025. Ja tämän vuoden tavoitteena on se, että meillä olisi 1 000 000 asiakasta. Yrityksen visiona on saavuttaa vuoteen 2035 mennessä 20 miljoonaa asiakasta ja vuoteen 2050 mennessä 100 miljoonaa asiakasta. Eli visiohan meillä on valmiina. Ja ainut se, mitä me tarvitaan, on, että me toteutetaan se. Ja sen verran, mitä mä nyt olen itse ollut tässä yrityksessä mukana, niin voin olla kyllä aivan varma, että se visio tullaan täyttämään. Ja se on myöskin aivan varma, että mä haluan olla osa sitä. Joten tämä on myöskin ihan täydellinen ajatus lähteä mukaan nyt tähän liiketoimintaan. Meillä on myös Suomessa oma visio. Me havitellaan 60% kasvua vuosittain vuoteen 2030 saakka.
tarkoittaa sitä, että vuonna 2025 meillä on 10 000 asiakasta. Vuonna 2026 loppuun mennessä 16 000 asiakasta ja näin edespäin. Joten en mä tiedä teistä muista, mutta mun mielestä on ainakin ihan niin kuin aivan mahtava visio ja mä aion ainakin itse olla niin täysillä mukana. Ja isoin kysymys, mitä multa ainakin usein kysytään, on se, että minkälaisen siivun mä itse haluan ottaa tästä. Joten mä esitän teille sen saman. Minkä siivun sä haluat ottaa itse tästä kasvusta itsellesi? Joten tässä kohtaahan meillä jääkin kysymys. Kumpi sua kiinnostaa tällä hetkellä enemmän? Onko se terveys ja hyvinvointi? Vai onko se kenties terveys, hyvinvointi ja vaurastuminen? Ja tässä oli meidän kokonaisuus. Ja jos sulla tuli nyt tämän puolituntisen aikana edes pienikin ajatus siitä, että tässä voisi olla hei jotain mulle. Joku semmoinen, mikä voisi ehkä muuttaa mun elämää. Niin nyt on se hetki. Ole yhteydessä siihen, joka sut on kutsunut tänne ja käykää tämä asia läpi. Ja mä haluan kiittää teidän ajasta ja mielenkiinnosta ja toivottaa kaikille oikein mahtavaa illan jatkoa. Kiitos teille ja ensi viikolla sitten kuullaan lisää. Tiistaina on liiketoimintaesittely ja torstaina puhutaan sitten tuotteista. Mutta kiitos teille ja oikein hyvää illan jatkoa kaikille.